Ei se, se. Ne häviää. Okei. Siitä saatiin hyvä kuva. Tää on mainio. Tänä päivänä näitä voi... Mielin määrin. Ei oo mitään väliä. Siinä kuule traktorifoorumille täytyy... Mites vanha tuo sun traktori on? Seitsemänvitonen. Tää on vau... Ferguson. Masseo Ferguson. Joo, okei. Okay. Sieltä löytyy... Jonkun verran vielä niitä. No, siinä sitten siirretään sitä. Vähän alempana kuin se. Mä ajattelin silleen, että kuskat sen ekana niin kuin tuohon eteen. Vasta siihen ja sitten nostetaan päästä. Tälle puolelle. Okei. Suoraan. Jaa, jaa. Vielä vähän. Joo, mä tiedän, mitä tulee. Nyt joutuu sitten ottaa ja tuuppaa sitä edestä. Joo, se on siellä. Pääset sä itse. No mä nyt katon sitten, miten mun käy. Opa!
Sainpa sitten sieltä.